Elikäs. Täällä mulla on tää koukku. Ja täällä syötit, mulla on täällä sekä valkosta että punaista raatokärpäsen toukkaa. Punaiset on värjätty, eli ravintoon laitetaan väriainetta. Siinä on punainen, paksumpi pää on pylly ja toi kapeampi pää on pää. Laitetaan pyllystä roikkumaan siten, että se jää mahdollisimman liikkuvaksi. Ei haittaa, että koukku näkyy. Sen jälkeen vapa tukee kyynärvarteen, alakautta keinautetaan paikalle ja vavan kärki alas, kun ongitaan. Pikkusen vedän sitä lähemmäs. Sitten aletaan katsoa kohoa tarkkana. Kato, ei voi olla totta. Kohti suoraan ylös, siimasta kiinni liuutetaan kalan päälle. Hyvin näkyy, mistä se koukku on sille mennyt. Lasketaan vapa, ykköset tuohon syliin. Otetaan toisen käden sormilla pinsettiotteella koukusta kiinni ja vastakkaiseen suuntaan lähtee ihan helposti. Kala ei vahingoittunut, toukkakin jäi paikalle. Voidaan ottaa vielä toinen kala.